Itsenäisyys, yhtenäisyys, ilo. Arvokkuus, valinnanvapaus, kevät. Jakkara, makkara ja päivän kakkara. Minä rakastan sinua. Tasa-arvo, edistys ja meininki. Isänmaa. On talvi. Tuore pakkaslumi narskuu jalkojasi alla, kun kuljet halki avaran tunturimaiseman. Tunnet, kuinka pohjoisen viima kipristelee poskillasi, värjäten ne kirpeän punaisiksi. Vieno savun tuoksu leijailee hämärtyvässä illassasi. Ja huomaat maisemassa jotakin tuttua. Edessä on puinen kota. Sisällä räiskyvä lämmin tuli leikkii kodan seinillä ja lämpö houkuttelee uupunutta matkalaista. Vedä allesi jo hieman nokinen, puusta veistetty jakkara ja kaiva reppusi uumenista onnellisena maakka. Hakiessasi lisää puita. Pysähdyt ihailemaan taianomaisen sinisen valon kohtaamista valkean maan kanssa. Kiitollisuus tästä näystä täyttää sinut sydän juuriasi myöten. Samalla, kun talvi hellittää otettaan, matkusta mielessäsi länteen. Auringon lempeät säteet sulattavat lumen ja jään, ja tunnet jalkojesi alla horroksesta heräävän maan. Kuulet kevätpurojen pirteän solinan ja juuri palannut muuttolintu sirkuttaa iloisesti.
näet ympärillesi kevään virkistämiä ihmisiä, jotka kujeilevat rakkautta rinnassaan. Värit syvenevät, matkusta mielessäsi etelään. Lokit nauravat ja meren aallot liplattavat satamalaituriin. Hymyilet auringolle ja supiset päivän kakkaralle. Rakastaa. Ei rakasta. Kesä on saapunut. Kulje pitkin helteisiä ja ruuhkaisia Helsingin katuja. Astut vilkkaalle torille, jossa äänekkään puheensorinan ja haitarin musiikin yhteen punoma tunnelma saa sinut iloiseksi. Ja ostat suussa sulavan herkullisen jäätelötötterön. Kaupungin hektisyys saa sinut kuitenkin tuntemaan olosi vähän rauhattomaksi ja päätetkin illaksi lähteä mökille rauhoittumaan. Saunan lauteilla vihtoessasi kiire ja huolet saa unohtua. Vähän kuumat löylyt käyvät liian voimakkaaksi ja astelet litisevin jaloin laiturin nokkaan. Yöttömän yön hiljaisuus saa sinut tuntemaan itsesi pieneksi. Osaksi jotain suurempaa. Maalaa itäiset metsät leikitellen keltaisen ja punaisen räiskyviin sävyihin. Kesken marjastusretkesi kipuat kivisen vaaran laelle ja vedät keuhkosi täyteen raikasta syysilmaa.
sieltä pellolta nousee ilmaan joutsen parvi. Tuo vapaa ja itsenäinen lintuaura liitää ylitsesi siivet kohisten kohti taivaan rantaa. Näin vuosi isänmaassamme on vierähtänyt ympäri. Palaa vielä hetkeksi siihen maisemaan, missä tunsit olevasi kotona.